Moikka. Synologilta tuli tosiaan se nassi, mitä viimeksi ihmeteltiin, ja sen lisäksi tuli tämmöinen toinen tuote, mitä toivovat, että testataan. RT2600AC-reititin, ja tämä on vähän korkeimman hintaluokan laite, noin 300 euroa, eli selkeästi niin kuin semmoinen premium-tuote pyrkisi olemaan. Meillä on jonkun verran ollut näitä testissä, lähinnä Netgearin Nighthawkia ja tämmöistä. Ja nämä on hyvin hankalia testattavia sen takia, että pitäisi oikeastaan olla niin kuin laboratorio-olosuhteet, joissa lähdet niin kuin sitten mittaamaan sitä signaalia ja sitten pitäisi paistaa niitä älyttömän kauan, koska se, minkä mä oon huomannut reitittimien kanssa, on se, että oikeastaan se, että onko se hyvä vai ei, niin se paljastuu jossakin noin vuoden kohdalla, että tuleeko tälle päivityksiä, toimiiko tämä edelleen. Ja oma kutina on ollut esimerkiksi niitä Netgearin orbeista, että niiden arvostelua en lähtisi muuttamaan. Sitten taas jotkut on toiset valittanut, että sitten löytyykin joku skenaario, missä esimerkiksi sellainen Nighthawk ei toimikaan hyvin ja he ei ole tyytyväisiä. Tämä on vaikea kysymys niin kuin oikeasti, mutta jotain me halutaan kuitenkin tästä tehdä nyt. Niin ajattelin, että tehdään semmoinen, että avataan tämä tässä, katsotaan miten helppoa tai vaikeaa on vuonna 2018 laittaa tämmöinen verkkoon. Ja nyt tämä menee sillä niin kuin taiteen sääntöjen vastaisesti, että minä laitan tämän vaan niin kuin aliverkoksi tähän meidän toimistoverkkoon sen takia, että meillä on täällä 20 konetta, joita mä en todellakaan ole pudottamassa internetistä tätä varten. Mutta tuosta pitäisi tulla letkua pitkin ihan riittävästi piuhaa, että me saadaan kokeiltua, miten tämä pelaa. Tästä olen iloinen, että pakkaukset on nykyään tämmöistä helposti kierrätettävää kartonkia, koska suurin osa vaan nakkaa sen menemään, ei siinä tarvitse olla mitään kelloja ja pillejä. Ja tää on nyt ihan tosiaan aito unboxing, en oo avannutkaan tätä aikaisemmin. Tämmönen avaruusalus tulee sieltä. Oletan, että täällä on antennit. Juu, täällä on 4 antennia ja Quick Installation Guide. Taas näiden yksittäispakkaaminen muoviin on vähän silleen not sure if want. Näin. Sitten Nanne kun pakkaa tätä takaisin, ne oli täällä pohjalla tälleen ihanasti. No joo, tämän melkein pystyy päättelemään tämän ensimmäisen vaiheen, että nämä kieputellaan tänne kylkiin. Näin. Ja nyt nämä pitää sitten nostaa 90 asteen kulmaan. Ja sitä tietysti joku voi miettiä, minkä takia nämä on sitten tämmöisiä. Niin idea on tietysti se, että siellä on eri taajuuksien antenneja ja sitten, että ne pyrkii ottaa niin kuin eri suuntiin sitä signaalia. Sitten seuraava olisikin sitten kytkeä tämä internetseihin. Eli nyt katsotaan, mitä täällä tulee tarvikkeena mukana. Verkkopiuha ja muuntaja. Hyvin standarditoimitus. Ja tuolla on tosiaan tuolla takana on noi portit, hyvin selkeästi merkitty, että tuohon siniseen pannaan tää verkkojohto ja keltaisiin sitten ne laitteet, mitä haluaa siihen liittää. Ja nämä on gigabitin portteja. 2. Sitten yhdistetään. Tuosta pitäisi tulla sähköä.
Sitten lainataan summassa joku tosta. Tuommoinen, laitetaan sininen johto pois. Mihin mä laitoin sen tossa? Ja olisi siellä ollut vapaakin portti. Olin tymä. No niin, nyt me ollaan kiinni. Nyt nähdään, että tommoset ledit. Katsotaan miten häiritsevä niistä tulee. Nyt se selvästi siinä boottailee itteensä. Ja nyt sitten pitäisi tietenkin yhdistää tohon reitittimeen wifiin sitten, kun se tuolta valot syttyy. Ja nyt oikeastaan kritiikki, koska nämä on vähän tällaisia hankalia, että on painettuna tähän suoraan tämä salasana. Tietysti mä oletan, että toi prosessi pakottaa vaihtamaan sen, mutta katsotaan, koska se on niinku huonoin idea ikinä jättää se sit siihen default-nimeen. Ja se on ollut hirveän kiva mun mielestä noissa Netgeareissa, että niissä on semmoinen selväkielinen salasana. Et siinä on niinku sana ja numero ja se on niinku, ne on kaikki kokonaisia sanoja, se on todella helppo muistaa, mutta se on joka laitteelle eri kuitenkin. Nyt siellä syttyi jotain valoja. Katsotaan, päästäisikö me kiinni. Mennään puhelimen asetuksiin. Siellä näkyy. Noin. Sign into network, eli sitten se joku ottaa yhteyden siihen, niin sitten tulee, että webpage not available. Mitäs tää tehdään nyt sitten? Error connection reset. Älkääpäs nyt kuulkaas. Otetaan uusiksi. Unohdetaan se. Otetaan tuolta uudestaan, jos se vaikka. No niin, nyt. No niin, nyt tulee Router Setup Wizard. Ensin tehdään ylläpitäjän. Tämä on hyvä, että ei ole aina se admin ja password. Mutta nyt me pannaan tänne vaan jotain höpön löpöä. Sitten pitää valita maa, missä vaikutetaan. Se johtuu siis. Siitä seuraa nämä taajuudet sitten, mitä voidaan käyttää JNE, niissä on vähän alueellisia eroja. Ja sitten pitää valita toimintatila. On tietysti wireless router tai sitten access point, eli saa pelkkänä tukiasemana. Nyt itse asiassa, jos mä ottaisin oikeasti tämän käyttöön, niin mä laittaisin sen tietenkin pelkäksi access pointit, koska kaikki tulee tuolta, mutta mä haluan nyt kokeilla sitä, vaikka se tekeekin sisäisen verkon, niin. Ja sitten internet connection, auto, IP, ok. SNL has detected that your one subnet and LAM subnet overlap and may cause you to lose internet. Joo, eli se huomasi nyt konfliktin tässä. Annetaan sille vaan lupa vaihtaa
Sitten pitää hyväksyä ehdot. Ja nyt se sanoo, että your Synology router will be ready in 3 minutes. Ja siinä näkyy tämmöinen. Eli kyllähän tämä on niin kuin muuttunut tämä homma siitä, kun muistan, kun ekat wifi-reitittimet asentelin, niin joko piti mennä piuhalla sinne sisään, tai sitten niin kuin etsiä sitä verkosta, että mikähän tämä oli, niin meni johon tiettyyn IPC:n istumaan, ja sitten mentiin sillä. Ja aina oli kaikissa samat salasanat, ja sitten tosiaan hyvä prosenttiosuus ihmisistä ei koskaan vaihtanut niitä, jolloin oltiin sitten siinä tilanteessa, että kun käveli ohi, niin sitten pystyi hakkeroitumaan niihin hyvin, hyvin helposti. Nyt toi tipahti verkosta, mikä tarkoitti sitä, että tämä meni sitten vanhaan verkkoon, tämä toimistoverkkoon. Odotellaan, koska se ilmestyy tuolta. Siinä se on. Ja nyt ollaan internetissä tämän mukaan. Ajetaan ihan pahuuttaan tuo speed-testi, vaikka tämä tulos ei ole nyt todennäköisesti kauhean järkevä, koska se on tosiaan verkko, joka on verkon sisällä, niin Xibit ilmestyy, että laitoin verkon verkkoosi. No, se ei näytä isoakaan perfihittiä tekevän, 100/100 pitäisi olla, ja 110 näyttää tuleva alas. Tämä on siis ihan vaihteluvälissä, se saattaa jonain päivänä olla ylikin 100, ja katsotaan ylöspäin. Ja samaan se näyttää laskeutuvan. Eli vaikka tämä on tyhmä tapa tehdä verkko, niin se ei näytä vaikuttavan juurikaan. Pingiä ehkä, no saa 1 millisekunnin pingin saa tuolla. Tämä on siis niin nyt, että tuolta tulee talokaapeli ja se menee tuohon OrbiProhon ja sitten toi on langalla kiinni siinä ja siinä on semmoinen iso toimisto niin kuin kytkin ja tämä tulee nyt siitä sitten alle. Katsastetaan sitten vielä, täällä on Mobile Companion App, että mitä se osaa meille kertoa, nimeltään DS Router, niin katsotaan mitä toimintoja. Tämä on myös ystävällistä ja mun mielestä hyvä juttu, että ne näyttää ton kuvakkeen tossa, että mikä se pitäisi olla, koska etenkin Google Play -vitsaus on se, että saatat asentaa ihan väärän asian. Ja nyt sitten tehdään reitittimelle profiili. Address or Quick Connect ID. Mitähän tämä tarkoittaa? Ahaa, tämä menisi niin kuin, tämän pystyisi tämän setupin tekemään tässäkin, mutta miksi mä niin haluaisin tehdä? Ja nyt se sitten tarvii sen IP-osoitteen. Tämä menikin vaikeaksi. Eli pitää katsoa sitten tuolta. Joo, me ollaan siinä wifissä. Mutta mistähän mä näen sitten lisätiedot? Joo, tuolla. Gateway. Joo, 10.1, 14.1. No niin, nyt. Tossa on hankala paikka. Eli jos et aloitakaan tällä apilla tätä säätöä, niin sit sun pitää katsoa tuolta koneen asetuksista, missä se on se reititin. Mutta täällä on tämmönen näkymä, jossa on nyt sitten, täältä pystyy, näkyy yhdistetyt laitteet ja katsotaan updateit. No sieltä pystyisi nyt päivittämään. No kokeillaan se vielä. No ja nyt se lähti hakemaan ja tämähän oli kans semmonen, ennen vanhaan piti hakea se tiedosto, sitten mennä sinne verkkosivustolle, reitittimen sivustolle, uploadata se sinne ja sitten niin kuin se vielä teki omat tsekkinsä ja muuta, niin tää on tosi hyvä. Ja tämän osaa tietysti kaikkikin kalliimmat reitittimet nykyään, että se automaattisesti lataa. Siellä tuli aika paljon uudempi softa. Päivitetään. Ok. Nyt se taas antaa arvioa, mutta tämähän on tietysti, se ei voi tietää tietyn pisteen jälkeen, kuinka kauan siinä menee.
kestää noin 10 minuuttia. Tätä me ei jäädä odottelemaan tässä videolla, mutta se menee. Tämä oli oikeastaan nyt tämä mun videon tarkoitus ja ajatus, koska niin kuin sanottu, niin on aika mahdoton arvioida, onko tämä laite 300 euron hintainen käyttämättä sitä useita kuukausia, näkemättä, että miten se oikeasti toimii. Pikatestin perusteella tämä vaikuttaa olevan niin kuin pätevä laite, mitä tähän hintaan on toden totta syytä olettaa. Niin kuin mä oon sanonut aikaisemminkin, niin jos olette niin kuin, jos välitätte omasta niin kuin, viihtyvyydestänne ja paikoitelle mielenterveydestänne, niin aika usein se ISP:ltä tullut ilmaismodeemi kannattaa vaihtaa johonkin toiseen, koska ainakin oma niin kuin, kokemus kotona parani huomattavasti, kun heitin Elisalta saadun sen kaapelimodeemihirvityksen jonkkaan, ostin pikkusen semmoisen Siskon kaapelimodeemipurkin ja laitoin siitä suoraan siltana sitten tuohon Orbiin. Niin sehän muuttui niin kuin koko juttu. Ne kaatuilut jäi pois ja sitten se verkko toimii, ei tarvitse miettiä. Ennen se oli aina niin, että kun vaimo tuli töistä kotiin, niin ensimmäinen homma oli aina painaa sitä nappia. Ja nyt se on 2-3 vuotta ollut puuttaamatta, mikä on silleen, siinä on vähän ero. Mutta en anna tähtiä sen takia, että tämä ei nyt vaan kerta kaikkiaan riitä, mutta käyttöönotto oli helppo. Se luvattiin, se piti paikkansa. Tuo oli ainoa niin kuin ainoa miinus oli tosiaan toi, että jos käynnistää tämän appin sen jälkeen, kun on asentanut sen, niin tuossa tulee pieni hämäryys, mutta sen sai ratkaistua. Eli kannattaa suoraan, jos aikoo kännykkää käyttää, niin ladata toi appi, niin sitten pääsee sen setupinkin tekemään siinä. Se vaan, että nämä ohjeet neuvoo sitten näin ollen väärin vähän. Mutta sitä appia ei välttämättä tarvi, voihan sinne kirjautua, sitten vaan selaimella katsomaan, missä se on. Mutta joo, ihan ok kautta 5.